Moikka moikka, tässä on taas, ei pitkään aikaa tullut videota, mutta nyt taas tämmönen karkkipeli. Tässä ei ole mihin laittaa rahaa, tää on ihan tämmönen vaan. Ja no, tää toimii näin. Täällä on tää vipu. Tää on ihan yksinkertainen. Vipu vedetään. Ja sieltä tulee karkkia. Mutta nyt ei ollut karkkia, mutta te olette varmaan jo tottunut siihen. Ja tää ladataan näin. Otetaan tämmönen pois. Täällä on reikä tuossa. Laitetaan näin takaisin. Ja sitten taas vedetään. Niin tulee karkkia, tää ei oo karkkia. Ja sitten tämän mekanismi on niinku sellainen, että ihan yksinkertainen mekanismi. Niin tuossa on tuommoinen, tuossa on se karkki. Täältä vedetään tää ja se tippuu tänne. Ihan yksinkertainen tämmönen. Nyt ei jaksanut alkaa tekemään mitään sellaista hienoa. Tai mä oon kokeillut monta kertaa, mutta se ei epäonnistu. Mutta tällainen tällä kertaa ja tän saa pois. Tällainen tällä kertaa ja sanokaa jos haluatte tutoriaalin tästä. Varmaan te osaatte tehdä itsekin. Joo, mutta se on nyt moro.